tässä illan isäntä Axel Smith. Siisti. Tervetuloa seuraamaan Voice of Finlandia. Siistiä, että olette messissä. Tänään on vuorossa viimeinen ääni ratkaisee osio. Ensimmäinen kilpailija meillä on tänään helsinkiläinen opiskelija, 28-vuotias Jenna Salmi. Siisti, Jenna. Mikä fiilis sulla nyt? No ihan hyvä, jännittää aika paljon. Okei, onko sä miettinyt mitään movesia, millä sä voit hurmata ton tuomarista? No joo, kyllä mä jotain niinku käsijuttuja miettinyt. Okei, siisti. Mä dikkaan käsijutuista. Okei, mites sulla on tukijoukot messissä? Joo, tässä mun isä. Okei. Mites isukki jännittääks Jennan puolesta? No kyllä varmaan hävettää, jos ei se pärjää. Että varmaan ei töihin kehtaa mennä. Okei, hieno homma. Häpeä on tosi siisti. Missäs Jennan äiti on? No, Jennan äiti hylkäsi Jennan, kun Jenna oli ihan pieni. Okei, joo. Siistiä. Mä dikkaan hylkäämistä. Joo, hieno homma. Mut hei, Jenna, on sun vuoro. Terve, Akseli. Come on. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, bringing me out the dark. See how I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I gotta do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of ours. They keep me thinking that we almost had it all. Scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep, you had my Hei. What's going on? Mitäs luulet? Miksei tuoli käänny? No, se on varmaan niin paska laulaja, että... Oh, siisti. Mä dikkaan paskoista laulajista. Sitten voit kääntää mun tuoli, hei. Tosi sielukas ääni. Hey, what the fuck, man? What the fuck, hey? Hei, tää pitää korjata. Nää. Hei, okei, nyt siirrytään poikkeuksellisesti vain korjaustaito ratkaisee osioon. Tuomaristo saa eteensä korjausmiehen, joka saa valita, kenen tuomarijengiin haluaa liittyä. Okei, mitkä sulla on fiilikset? No ei, mä tässä ihan tosissani hyvällä feelingillä olla. Okei. Mites onko sulla mitään movesia mietittynä, että millä sä meinaat niinku vakuuttaa ton tuomaristo? Okei, sulla on tukijoukkoja messissä. No joo, tosissani tässä on sähkömies on minun kaveri tässä. Okei. Siistiä. Okei, sähkäri, mitä sä luulet? Pärjääks frendit tuolla? Kyllä minä luulen, että enska se hoitaa. Ellei siinä on relleet mennyt, kato, niin sittenhän se pitää minun mennä, kun me on sähkäri Siisti, mä dikkaan, kun mä en ymmärrä yhtään mitään, okei. Mut hei, nyt mennään kattoon, kääntyyks tuolit, korjausukko, on sun vuoroa. No niin, tosissaan, teillä oli tuolit rikki. Wow, rock and roll, man! Digas tyylistä. Sano se vielä kerran. Niin, että teillä oli tuolit rikki. Ihana mies, tosi ihana mies. Mä haluan sut mun jengiin.
Mihinkä jengi? Ihana huumorintaju, ihana huumorinta. Pidä toi, mä tykkään tästä. Mä voisin tehdä sunkaan hommia. Älä käy nyt mielisteleen, Paula. Lauri, älä häpätä. Mut mä oon kyllä ihan samaa mieltä. Sulla on sielukas ääni. Kauan sä oot tehnyt tätä keikkaa? Aina tosissaan, on 10 vuotta ollut Raksala hommissa ja nyt 5 vuotta omaa firmaa tässä pyöritetty. Aivan mahtavaa. Sä oot ihan valmis paketti. Siis sulla on kaikki jo eväät. Mä teen susta tähden. Tää on aivan saletti homma. Mut miten sä jatkat tästä eteenpäin? Hei. No, eiköhän varmaan tällainen ruuvarilla lähtisi tutkimaan. Oh! Ihanaa. Ruuvarilla. Ihanaa. Olisin meisseli esiin. Ihanaa. Joo. Toi ruumeisseli sopii hyvin sun styliin. Se on rohkea valinta. Mutta entä tästä eteenpäin, niin mitä sulla on tarjota kentälle? No, annahan olla, niin eiköhän siitä varmaan niin eteen, niin sä ottais poraan käy. All right, wow. Hey, you're my man. You're my man. He's me, man. You're rockin'. Hei. Mut jos sä haluat kehittää noita sun instrumentteja, niin tuu mulle hommiin. Tuot mun jengi, joo. Mut hei, sun täytyy päättää. Me kaikki halutaan sut. Kenen tuolin sä korjaat? Okei, sun frendi on nyt tosi tiukan paikan edessä. Mitä luulet, kenet se valitsee? Ihan sama se minulla on, kenet se valitsee. Pitäisi valita Siisti. vaan äkkiä, kun meillä on puolen tunnin kuluttua yksi keikka tuolla Espoossa. Okei, siistiä. Mä dikkaan Espoot. Se on tosi Joo, siellä hommia. Joo, siistiä. Turpa kiinni. No niin, korjausjäbä, my man. Valinnan paikka. Kenen tiimiin sä lähdet? Kenen penkin sä korjaat? Pystyykö hommat tekemään pimmenä? Toi on tosi sielukas. Totta kai pystyy. Hei, kaikki hommat hoidetaan pimeässä. Man, Paula, don't tease him. Don't tease him. Hei, Maika, älä häpätä nyt. Kato, hei, joo, hei. All right. No joo, ei, kai siinä, että mulla tosissaan niin meillä... Näyttelijät, pysykää paikoillaan. Tämä on yllätystehtävä, josta näyttelijät eivät tiedä etukäteen. Ei niin. No niin, ystävät, mun tehtävä on nyt kertoa, mitä tapahtuu tästä eteenpäin. Aivan kohta tämä sketsi alkaa alusta hieman toisilla pelisäännöillä. Ja joka kerta, kun kuulette tämän äänen, multa tulee uudet ohjeet ja sketsi jatkuu niillä ohjeilla siitä eteenpäin. Ja kun kuulette aina, sketsi alkaa nyt, niin siitä lähdetään näyttelemään. Eli nyt menette aivan kohta alkupaikoille. Aloitamme tämän sketsin alusta siten, että kaikki puhuvat suomea aasialaisittain murtaen. Tämä on Voice of Thailand. Suoraan sinne. Ja sketsi alkaa nyt. Tervetuloa tänne Voice of Thailandiin. Tosi siistiä. Tänään meillä vuorossa viimeinen ääni ratkaisee happy ending ääni. Meillä täällä kilpailemassa Pattajan tyttö, 28-vuotias opiskelija Jenna Talmi. Arigato. สวัสดีค่ะ Sumimasen. Yeah, selfie. Sulam Mufsiam. Have something, maybe have some beer, maybe not. Same but different. Maybe have some happy ending. Käsi homma. Maybe if you like Käsi Mr. Mufsi. Jatketaan tästä eteenpäin. Seuraavaksi sketsi jatkuu. Me Vaina laulaa. Sketsi jatkuu siten, että palaamme suomen kieleen, mutta jatkamme tätä sketsiä tuplanopeudella. Sketsi alkaa nyt. See how I'll live with every piece of you. Don't underestimate the things that I can do. There's a fire burning in my heart, reaching a fever pitch and bring out the dark. Oh, rolling in the deep. You have my heart
Siisti, mä dikkaan paskoitella. Hyvä, ja sketsi jatkuu tästä. Nyt kaikki näyttelette tätä sketsiä Jorma Uotisina. Tämä on Voice of Jorma Uotinen. Ihanaa. Sketsi jatkuu nyt. Ei, mä haluan ton laulajan, Paula. Tosi sielukas ääni. Hei, tää ei toimi. Ei Voisitko voi. tilata korjaajan? Miksi? Poikkeuksellisesti siirrymme. Vain korjaustaito ratkaisee ei huono osioon. Tuomaristo saa itsensä korjaajan. Ei huono. Onks sulla mitään moveseja? Moveseja. No, sulla on kaveri mukana. No, minulla on tässä tämä sähkömies, sähkäri on mukana. Miten frendi pärjää? Varmaan kauhean hyvin. Sketsi on päättynyt. Kiitoksia. Nyt mainoskatkolle ja mainoskatkon jälkeen jotain aivan muuta. Nähdään kohta.